Ben TV, moi. Tällä viikolla on riittänyt puhetta taas niin sanotusta aktiivimallista, koska Kela julkaisi ennakkotietoja siitä, miten työmarkkinatukea tai peruspäivärahaa saavat työttömät ovat tätä aktiivisuusehtoa täyttäneet. Kelan tilastoista käy ilmi, että noin puolen kohdalla aktiivisuusehto ei ole täyttynyt ja heidän kohdallaan työttömyysturvaa on siis pienennetty vajaa 5% seuraavan 3 kuukauden ajaksi. No nyt oppositio on sanonut, että tästä tämä nähdään, että tämä on pelkkä leikkaus, kun noin puolelta työttömistä leikataan työttömyysturvaa. Hetkinen, jos tämä olisi kerta tarkoitettu ennen kaikkea säästö- ja leikkauslaiksi, niin silloinhan uutinen olisi se, että noin puolet työttömistä, siis työmarkkinatuella ja peruspäivärahalla olevista työttömistä, on kyennyt välttämään tämän leikkauksen sillä, että ovat osoittaneet laissa edellytettyä aktiivisuutta. Oppositio on myös pitänyt täysin selvänä ja väittänyt tietävänsä, että kaikki ne, joilta työttömyysturvaa on pienennetty, niin kaikki ne ovat olleet valmiita, halukkaita täyttämään jonkun näistä aktiivisuusehdoista, mutta vaikka ovat kaiken voitavansa tehneet, eivät ole siinä onnistuneet. Mistä oppositio tämän tietää? Totta kai valtaosa työttömistä on halukkaita täyttämään aktiivisuusehdon, mutta onko se joku tabu tämän päivän suomalaisessa yhteiskunnassa, että ei voisi sanoa, että meidän työttömien joukossa on myös niitä, jotka eri syistä eivät ole kiinnostuneet työllistymään nyt tarjolla olevilla ehdoilla, jotka ovat sopimusten ja lakien mukaisia, ja nyt tarjolla oleviin töihin. Minun mielestä on ihan selvää, että tällaisiakin ihmisiä on, ja syyt ovat osin ihan ymmärrettäviä. Ensinnäkin on nämä kannustinloukut. Osa työttömistä kokee, että se työn tekeminen ei ole riittävän mielekästä, koska kun sosiaaliturva heikkenee, niin yhtälö ei mene tasan, tai kokee, että siitä keikkatyön vastaanottamista tulee sellaista epäselvyyttä ja viivettä ja ongelmaa näiden tukien maksatuksessa, että ei kannata tämän byrokratialoukun takia ottaa esimerkiksi tarjolla olevaa keikkaa vastaan. Edelleen on totta se, että osa näistä ihmistä on toimeentulotuella, joten tämä 5% leikkaus ei tunnu heillä missään, koska toimeentulotuki vastaavasti nousee. Tärkeämpää olisi nyt keskustella, että mitä tähän saakka tiedetyn perusteella olisi pyrittävä tekemään. Toki varsinaiset lopulliset johtopäätökset eivät vielä tämän ensimmäisen tarkastelujakson perusteella ole tehtävissä. Mutta se on ainakin selvää, että työmarkkinoiden käytettävissä eivät ole kaikki nyt työttömyyskortistossa olevat ihmiset, ja heitä pitää auttaa muilla tavoin. Kuitenkin on myönnettävä, että aktiivimallia on täydennettävä, omaehtoiseen koulutukseen tulee parannusta, edelleen tulee parannusta siihen, mitkä kaikki kurssit voidaan laskea aktiivisuusehdon täyttämiseksi, ja kolmanneksi on niin, että työvoimapalveluihin tarvitaan lisää rahaa, ja uskon, että jo ensi viikon kehysriihessä tästä tehdään päätöksiä. Tällä kertaa ei muuta. Moi! Ai niin, kaksi lehmää oli niityllä ja siinä oli aita välissä ja se näytti tietysti se ruoho vihreämmältä siellä aidan toisella puolella, niin se toinen lehmä sanoi, että hei, saaks mä tulla sinne ammumaan? Niin se toinen sanoi, että saat tulla ilman muuta. No se meni ja ammu näin. Am, am, am. Ei muuta. Moi.